Morjesta! Tehdään taas yksi tällainen sähköauto-aiheinen video. Nyt ajellaan Volvo EX30 Twin Ultra malli, eli neliveto ja ultra varustetaso, eli tää on se paras varustetaso myöskin. Ja otetaan vähän ajokokemuksia ja koeajoa tällä autolla. Vertailukohtana ehkä vähän itse käytän omaa C40 Volvoa, vaikka tosin näähän on eri kokoluokan autoja eikä nyt ihan vertailukelpoisia, mutta niin kuitenkin moni varmaan miettii mahdollisesti tän ja C40 väliltä, jos on autoa hankkimassa, niin voisi vähän verrata näitä keskenään, että mitä eroja muukin kuin tämä koko. Suorituskykyhän tässä on enemmän kuin tarpeeksi. Tämä on nopein Volvo, mitä on. 3,6 sekuntia 0–100. Hevosvoimia taisi olla 428. Kyllä liikahtaa. Tää tuli markkinoille viime vuonna. Tää sai vähän ristiriitaisen vastaanoton. Tää tuli pikkasen keskeeräisen markkinoille. Ei ollut softa vielä ihan kunnossa. Päivityksiltä tää on vähän saatu korjattua, mutta on tässä vieläkin pieniä bugeja, sellaisia mikä mahdollisesti saattaa kuskia vähän ärsyttää. Mut autonahan tää on ihan mukava ajettava, näppärä kaupunkiauto. Voimalinja on tosi mukava tuntunen, tosi äänetön, ei oikeastaan kuulu kuin renkaiden ääniä vähän, ettei tuolta moottorista, sähkömoottoreista ei kuulu mitään ääntä kyllä, tosi hiljainen auto ajaa. Tässä ei mittaristoa kuskille ole ollenkaan, että kaikki mitä tarvii niin on tuossa keskinäytössä, nopeusmittarit ja muut hallintalaitteet löytyy kaikki sieltä, ei ole mitään ylimääräisiä näppäimiä. Joillekin se voi olla huono juttu, siihen varmaan tottuu. Itse tykkään kuitenkin, että olisi vähän jotain fyysisiä näppäimiä, mistä perusasioita tehdään. Mutta tosiaan tuosta keskinäytöstä ihan hanskalokeron avaamisesta lähtien niin tapahtuu kaikki. Penkitä tässä on oma autoon verrattuna aika huonot. Nämä on ihan ok, mutta ei ole reisituen jatketta, eikä ole penkin etureunan kallistussäätöä, mikä tekee itselleen tästä ajoasennosta pikkasen huonon. Että on vähän niinku turhaa alhaalla tämä etureuna. Sähkösäätöiset penkit tässä on tässä ultravarustetasossa. Tämä auto itse asiassa on mahdollista saada kyllä seat-paketin, eli tämmöisen penkkipaketin, mistä se etureunan kallistussäätökin löytyy, mutta siinäkään ei noita reisituen pidennystä ei löydy. Itselleni tosiaan tämä ajoasennon saaminen tähän niin on jotenkin vähän vaikeaa, että ei saa ihan sellaista täydellistä ajoasentoa. Tuntuu, että vähän niin kuin valuu tässä penkissä eteenpäin, kun on tottunut, että on kallistettu taaksepäin tuo penkki omassa autossa, niin tässä tuntuu, että vähän niin kuin valuu. Nyt tosta käännytään moottoritielle ja otetaan vähän kovempi kiihytys, niin katsotaan miten Volvo lähtee. Ja 100 taulussa ei kyllä muuten lähtee. On nimittäin aika tykkipeli, täytyy sanoa, että ei jää jalkoihin tällä autolla. Tallan kun lyö pohjaan, niin se tulee pikkasen viiveellä tuo lähtö, mutta se voi olla parempikin, että se ei ole ihan niin aggressiivinen, että se pikkasen niinku pientä viivettä siihen on haluttu laittaa.
Tässä on 20-tuumaiset vanteet, jonkun verran rengasäänet kuuluu sisälle. Tää on vähän karhea kyllä tää asfaltti, et ei oo uutta asfalttia, mutta rengasmelu tulee sisälle. Ei häiritsevästi, mutta kuitenkin. Ja vakionopeuden säätimen saa päälle tästä vaihteen valitsimesta, joka on siis tässä viiksessä. Tästä napauttaa kerran alaspäin, niin menee vakkari päälle. Ihan kätevä. Ja ratisäätimistä sitten 5 kilometriä tunnissa kerrallaan yhdellä napautuksella saa vauhtia lisättyä. Sitten on toi avaimeton kulku, eli avaimet kun on taskussa, tuut lähelle autoon, niin ovet aukee. Siinä on jonkunlainen viive välillä, et ei toimi ihan saumattomasti, mutta ihan hyvä ominaisuus. Ja sit kun lähet autosta ulos, niin kävelet vaan tarpeeksi kauas, niin ovet menee automaattisesti lukkoon. Tuossa avaimessa tai mikä onkaan, niin ei ole mitään nappuloita, mistä pystyisi ovet avaamaan tai mitään. Et se on vaan semmonen, se on tällainen palikka. Tässä ei ole mitään nappeja. Ja tässä on 69 kilowattinen akku. Toimintamatka on sellainen, no VLT taisi olla joku 470, en muista ihan tarkalleen, laitan sen tuohon lukemaan paljon se on. Ja kulutus varmaan siellä, keskikulutus jossain vähän alle 20, että kyllä tällä varmaan talvellakin sen 300 lähelle ainakin pääsee. Ei ehkä ihan, mutta lähelle. Ja kesäkeleissä sitten lähempänä 400. Mut joo, tällainen peli, ihan mukava ajettava, näppärä kaupunkiauto. Ei ole itsellä tässä nyt pitempää kokemusta, et en osaa sanoa, että sit kun tällä pidempään ajaisi, että minkälainen tää olisi omassa arkikäytössä, mutta tällä äkkiseltään muutama kerran mitä tällaisella autolla ajanut, niin ihan asiallinen peli kyllä on. Katsotaan sitten miltä Volvo näyttää sisältä. Tää väri on Cloud Blue. Tää näyttää valkoiselta tietyssä valossa, mutta tää on vaaleansininen auto. Vaalean sisusta Breeze taisi olla tän sisustan nimi. Ja ohjaamo on aika minimalistinen ja tollanen moderni. Tässä on käytetty kierrätysmateriaaleja tämän sisustan tekemisessä. Panoraamalasi katto sieltä löytyy, tuo semmoista avaruutta ja valoa tuohon autoon. Tilan tuntuu. Ihan tyylikäs tää vaalea sisusta, sopii hyvin tähän autoon. (12,3 tuumainen kosketusnäyttö, Googleen pohjautuva järjestelmä. Sieltä löytyy toi Apple CarPlay, jos haluaa käyttää. Oma suosikki tulee käytettyä. Tosi tarkka tuo näyttö. Hyvät grafiikat. Sitten siinä on ratin yläpuolella tuonne kuljettajan vireystilan valvonta. No takapenkkitilat tietysti tämän kokoisessa autossa ei ole mitkään ruhtinaaliset, mutta kyllä sinne nyt mahtuu aikuinenkin istumaan. Pidemmällä matkalla voi olla tietysti sit vähän vaikeuksia. Ei oikein jalkatilaa ihan kauheasti oo, mutta ohjaamo näyttää tosiaan tältä.
ja takaikkuna on melko pieni, että taustapeilistä taakse näkeminen on aika haasteellista. Latausluukku löytyy tästä auton vasemmalta takaa. 150 kW ottaa tehoa maksimissaan. Eli ihan hyvä latausnopeus matkantekoa ajatellen. No sit takakontti aukeaa tosta keskeltä pienestä napista, sähköinen kontti. Litratilavuuden laitan tuohon ruutuun, en nyt muista sitä ulkoa. Sitten se saa vähän lisättyä tuota takakontisyvyyttä tuolla välipohjalla, sen saa tiputettua tuosta alemmas. Eli siellä alla on sitten vielä jonkun verran lisätilaa tarvittaessa. Puoliautomaattinen vetokoukku napista vapautuu ja loksautetaan paikalleen. Ja sitten vapautetaan ja käännetään takaisin tonne auton alle. Noin. Ja sieltä napista sitten sähköinen luukku kiinni. Rengaskoko tässä nelivetoisessa Ultrassa on 245/45/19. Sitten katsotaan vähän noita säilytystiloja. Tuossa keskikyynärillä on jaossa tollanen avautuva säilytystila kautta mukiteline, sen saa kahteen eri asentoon tai sitten kokonaan tonne sisään painettuu. Sitten siinä alapuolella on tällainen kohtuumatala säilytystila, sieltä löytyy 2 USB-C lähtöä. Sitten on toi langaton lataus puhelimelle 1 kappale tossa. Hanskalokero löytyy tosta näytön suoraan alapuolelta, ei siellä missä se normaalisti on, vaan tossa näytön alla, ja avataan tuolta keskinäytöstä. Noin. Ja sähköpenkit sekä kuskilla että matkustajalla. Ihan hyvät säädöt. Tosin se saisi se reisituen pidennys olla vielä. Sitten frankki. 2 kertaa pitää nykäistä, että saa konepelli auki. Se on varmaan joku turvallisuusjuttu. Ja sieltä löytyy aika pien frankki tässä autossa. On, että sinne latauspiuhat mahtuu kyllä, mutta ei kauheasti muuta. Sellainen oli Volvo EX30. Jos sähköautovideot ja koeajot kiinnostaa, niin laitahan kanavatilaukseen. Ja sitten vielä loppuu autopesu, että saa palautettua auton puhtaana, niin omistajalle aina mukavampi. Ei muuta kuin morjes!